Niin tässä on. Finaalipäivän voittopanoksena. Aika pitkälle menee yhden poistaa kaksi pistettä ja kenttä auki. Kahdeksan pistettä tuosta nätisti keskikohdassa. Mitä saa, mitä, minkälaista jälkeä tulee tällä hetkellä. Poistaa kuusi pistettä. Sieltä lataa hirveätä pommia. Ja kenttähän aukeaa oikein nätisti keskeltä 4 pistettä. B-sarjassa totutusti nähty playeripeleissä noita nelosen avauksia tältä kaverilta. Ja Oi, poistaa keskeltä 8 pistettä, linja pois. Seuraava heitto taitaa toistaa 10 pistettä. Oho, tonnehän mä tähtäsinkin voi tästä sanoa. Vanha kyyttöpiirissä levinnyt sanontahan sanoo, että parempi lääkkylä neljässä kuin tuolla kentän takana. Turhaisempi muu. Mutta seuraava heitto All Stars Arinta. Niinalle taas viipattavaa siellä. Ai ai ai, 4 pistettä lähtee, mutta varsinaisesti se viittää kyllä kun ne taaksekin sitten. Hieman tommonen varovaisen näköinen heitto tohon yhteen. Ja seuraavakin on vähän tommonen. Ne varmaan korjaa tilannetta nyt sitten. Ei tule korjausta, samaa rako. Tässä taas saako toisella heitolla mitään aikaiseksi. Ai hieman jalka pet. Katsotaan kaatuko haaveet. Ei kaadu, alaa kerta kolmesta tornista pois. Yleisöltä pyydettiin heittämään täysiä, jos se ottaisi vaikka yläkeräkin pois. Korjaa omat jälkensä eli maa roska. Tämä oli selvästikin sun. Ja linja poista sieltä vasemmalta. Henri heittää niin sanotusti perille. Nyt
tässä on niinku, on todennäköisesti tämän kauden viimeinen heitto ja voi korjata vaiheen vielä viime metreillä. Toivotaan, että näin käy. Sieltä lähtee, mutta kausi päättyy Haukeen. Kahdeksan pistettä oikein nätisti molemmista tornirykelmistä reunimaiset lähtee. Sieltä poistaa keskeltä kattaa. Ei, tähtäsi oikealle, kyllä. Auen heitti. Nyt alkaa ole All Stars Arinkin ehkä kauden viimeinen heitto, ainakin näin tämmöisen yleisön edessä. Katsotaan mitä tulee. Kyllä, poistaa kaksi pistettä. Sitten Tiina. Kyllä totuttua sviippausta poistaa sieltä linjan. Kuusi pistettä, yksi jää tänne tornin kanssa. Linja ei häitä. Sieltä neljä, aivan loistavaa sviippaustyöskentely, joka on kenties. Hieman liian aikaisin osuu kenttä ja pomppa ja yläkerran ottaa pois. Ja seuraavana poistaa sieltä hienosti. Neljän pisteen poisto ja nyt taitaa olla, jos oikein olen seurannut, niin Jatin tiimin viimeinen heitto. Tekemistä on, että päästäis lähelle Leskisen tiimiä. Katsotaan mitä tulee. Poistaa neljä pistettä. 7 kyykkä, eli miinus 14 ne jää sinne ja Leskisen tiimillä on miinus 4 ekaa.